No niin, tässä vielä ollaan ja tässä lähti pieni, ei nyt vahinko, mutta pieni tapahtuma. Tän meinasi, jos mulla ei olisi ollut tohon kantta, tohon saattiastiaan kantta paikoillaan, niin olis mennyt salaatit niinku tohon levylle. Tohon olisi mennyt salaatit ja sitten olisi ollut, voin sanoa, että sitten olisi ollut vittu valloillaan. Vähän niinku Marko Voita lainatakseen. Sille terveisiä sieltä, niin olisi ollut kyllä semmonen valloillaan, mikä olisi ollut, kun salaatit olisi lentänyt yhtäkkiä. Se lähti käsistä, kun Anniki tähti. Se lähti niin nopeasti käsistä toi salatti asti, että siitä kun olisi ollut videoin ja kyllä olisi ollut semmoset valloillaan, semmoset niinku mitkä rakeet, mitkä nyt olisi ollut valloillaan sen jälkeen, kun salatit olisi ollut pitkin niinku lieden päällä salatit siinä ja siinä olisi mun salatit ollut sitten. Alas siitä sitten syömään salattia. Tämmöistä tällä kertaa. Meitsi vetää aamupalat naamariin ja vaikka mä en aamupalaa en syö, mutta nyt otetaan kevyesti. Ettei ole sitten koko päivän maha turvoksissa. Ei muuta kuin kaikille aamupalan syöjille, että testatkaa, jättäkää aamupala väliin, niin jaksatte paremmin. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä. Tähän ja peukut pystyyn. Meitsi kohta lähtee matkaan.